Puhutaan tällaisista kuviosta kuin kartoittaminen, asiakastarpeet, suunnitelmat, haasteet, aikataulu. Mielenkiintoinen juttu. Me heti ampusin tämmöistä perinteistä niin kuin juttua vähän jalkaan tässä kohteen. Rest in peace, punt, joka on budget, authority, need ja timeline. Tämä on se vanha maailma, että mene sinne asiakkaalle, mieti se budjetti, mieti onko se päättäjä, mieti onko se tarve, herätä se tarve ja mieti, koska se voi ostaa. Tämä on tämä perinteinen myynnimalli, joka on sit hyvin outboundish, jos näin voidaan sanoa. Nyt pitäisi puhua tämmöisestä asiasta kuin GPCT. Mikä on sen asiakkaan tavoitteet? Mitä suunnitelmia hänellä on päästäkseen tähän tavoitteeseen? Mitä haasteita tähän tavoitteen pääsemisen edellä on? Ja koska tämä asiakas voi sen saavuttaa? Eli kyllä ne budjetit, nämä kaikki, totta kai se authority pitää olla siellä, ettei niin kuin mitään järkeä keskustella ihmisten kanssa, jos sehän on hölmöä, niin kuin, jos ei siitä niin kuin synny mitään niin kuin järkevää. Että päättäjät pitää tietysti olla pöydässä. Ja budjetit, rahat pitää olla kaikki tämän tyyppiset. Mutta oleellista on kysyä, että mikä sun tavoite on? No mitä sä meinaat tehdä, että sä pääset sinne tavoitteeseen? No mikä sua estää, että sä et pääse? Minkä takia, why are you talking to me? Niin kuin, miksi sä juttelet mun kanssa? Ja jos et sä niin kuin tee niin kuin sä kuvittelet, niin mitä sitten sulle tapahtuu? Saat sä kenkää? Meneekö sun firma konkkaan? Meneekö sun kilpailijat yli? Eikö niihin vaikuttaako tuotantokustannuksia mihin tahansa? Niin silloin päästään keskustelemaan asiakkaan kanssa niistä asioista, jotka on heille tärkeintä. Ruva, kolme pointtia. Mun pointti tähän on se, että yrityksellä on rullaava budjetointi ollut jo pitkään, ja ammattiostajilla prioriteetit muuttuu hyvin nopeasti. Ja silloin meidän pitää olla digitaalisesti läsnä ja vastata siihen ostajan muuttuneeseen niin kuin tarpeeseen reaaliaikaisesti oikea-aikaisesti. Ja silloin meidän perinteinen myyntitapa kuolee, koska meillä on tietty aika, jolloin me soitetaan, ja me ei todellakaan osata soittaa siihen oikeaan hetkeen sinne asiakkaalle. Sitten kaksi on se, että ammattiostajat arvostaa ostamisen helpoutta, ja 24/7 läsnäolo. Kaikissa tutkimuksissa korostuu kaksi asiaa. Easy to buy, eli ostamisen helppous, ja 24/7 läsnäolo. No kukaan ei pysty tätä tällä perinteisellä myyntitavalla täyttämään näitä kahta kohtaa. Ja sitten se, mikä on jännä näissä tutkimuksissa osoittautuu, että tämä räätälöitävyys ja hintalaatuisuus on vähiten tärkeimmät ostokriteerit. Eli jos sä täytät, sä voit myydä standardiin, mutta se on helppo ostaa, niin se myy paremmin kuin se, että se on räätälöitävä ja hyvällä hintalaatusuhteella. Ja kolmas pointti on se, kaikista ykköskriteeri, myyjäorganisaation tulee nauttia laajaa tukea osto-organisaatiossa, eli sun pitää vaikuttaa moneen päättäjään. Ja taas kerran, perinteisellä kasvotusten myynnillä on erittäin vaikea vaikuttaa moneen päättäjään samanaikaisesti. On vaikea saada kasvotusten tapaamiseen kaikki päättäjät. Digitaalisesti sä voit tavoittaa vaikka 1000 hengen organisaation hetkessä. Kyllä. Mitä sä et kasvotusten myynnillä pysty ikinä. Niin, kyllä. Asiakas esittää kysymyksen, sä voit kuvata sen kännykkävideolla ja lähettää sen sähköpostilla. Tuossa on vastaus kysymykseen. Kato tuosta. Koko laajasti, koko organisaatio saa tietää sen. Kyllä. Me tullaan menee pari minuuttia yli. Jos sun pitää mennä, mee. Tämä nauhoitetaan, tämä tilaisuus, tämä tulee YouTubeen, joka paikkaan verkkoon, niin tämä lähetetään näin. Muutama hei kysymys, oli juuri kysymässä, että mitä jos asiakkaat maalla eivät vielä tunnusta digiä, voisiko inboundia auttaa tässäkin opettaja-auto? Nyt tässä näitä eivät maalla tunnusta digiä. Nyt pitäisi mennä katsoa asiakkaalle, minusta aina tämä digitunnistettavuus on aina mielenkiintoinen juttu, jotta se ei olisi subjektiivinen käsitys. Mä katsoisin, että sitä porukkaa, että mikä niillä on kädessä, kun ne puhuu puhelimeen. Jos se on älypuhelin, niin ne on silloin digi. Jos se on Nokia 101, whatever, XYZ, näin, niin se ei silloin ehkä välttämättä ole niin digi, mutta heti jos silloin älypuhelin, ja sitten kato, että meneekö se, käyttääkö se Googlea, niin jos se käyttää Googlea, niin se on silloin digi. Osuuspankin pääjohtaja Karhinen sanoi elokuussa osavuosikatsauksessa, että 94% OP:n kaikista kohtaamisista tapahtuu digitaalisesti. Ja puhelut lasketaan siihen lukuun. 94%. Aika hyvä pointti. Sitten kysymys. Alkuvaiheen yritys hakee vielä oikeaa liiketoimintamallia ja asiakassegmenttejä. Ovatko ohjeenne enempi valmiille asiakassegmenteille, eli pidemmällä olevalle yritykselle, jossa selkeät asiakassegmentit, miten sovellatte alkuvaiheessa olevan startupin tilanteeseen? Jos mä saan vastata tähän, niin sehän on ideaali tilanne, jos olisi tämmöinen startup, joka voisi heti alusta asti. Haastehan meillä on just ne yritykset, joissa on tämä vanha perinteinen myyntidraama ja kirjoitettu semmoinen käsiksi, jossa on niinku esimerkiksi asiakkaat vaikka luokiteltu vaikka varallisuus, sijoitetun varallisuuden perusteella vaikka.
Ja sitten taas täällä me puhutaan siitä, että ne pitäisi luokitella digikäyttäytymisen mukaan ja mieltymysten mukaan, plus se spontaani. Niin jos sä oot startuppi siellä, niin onnettelut, koska unohda kaikki, mitä on puhuttu vanhaa ajan luokittelusta ja aloita suoraan se liidien haku sieltä verkosta ja luokittelee sen verkkokäyttäytymisen ja mieltymysten mukaan. Se, että kysyjän tulee vaan rakentaa sitten semmoiset verkkosivut ja palvelut, että sä kohtaat niitä ostajia siellä verkossa, siellä missä ne ostajat ovat. Ei omilla kotisivuillasi, vaan siellä missä ne ostajat